haluttiin saavuttaa sen strategian ehdottomasti siihen sitoutumista syvemmin. Usein valitettavasti strategiat jää joko johdon keskinäiseksi työpaperiksi ja tavallaan se olennaisin, eli se strategian jalkauttaminen ja toiminnallistaminen oikeastaan ja ne toteuttamiset, niin ne jää vajaaksi. Itse asiassa strategia ei koskaan lähde toteutumaan, ellei se vaihe ole niin kuin onnistunut ja erittäin perusteellisesti tehty. Ja nyt tietyllä lailla tämä visualisointi ja strategian ylipäätänsä niin kuin myöskin nämä materiaalit, jotka tukee sitä yhteisen ymmärryksen ja yhteisen tien niin kuin löytämistä, niin ne tukee sitä ajattelua, että me ihan oikeasti olemme menossa kohti sitä hyvän elämän pääkaupunkia, mikä meillä visiona myös on.